Hei, tervehdys ja tervetuloa tänne Fillaripäiväkirjan Fillarikellariin. Nyt oltaisikin sitten tämän mun reissujuhdan kimpussa, mun luottokapistuksen, mun pläskin, mun duden kimpussa joo. Mulla on ollut ongelmia jo tässä voi sanoa jo useamman vuoden ajan löytää juurikin dudessa semmoista sopivaa pyöräilyasentoa. Et mulla on menannut sormet puutua. Kaikenlaista siihen ollaan kokeiltu. Ja mä oon vannonut tämän Surlin Molokopaarin nimeen kyllä noilla reissuilla ja tekemisillä. Ajatellut, että toi on se juttu. Toi on se juttu, että millä mä ongelmani selätän. Noi hirvensarvet. Ja onhan toi mainio ohjaustanko, että siinä saa tosi hyvin eri asentoja ottaa tuolla ajossa. Ja sen puoleen tähän keskelle vielä sai tämän laukun kiinni, että siinä on vaikka näppärä laittaa lampun valon akku ja evästä. Ja sinne mahtuu vaikka takkikin. Niin tää on ollut tosi näppärä tää laukku tässä. Ihan mainio. Mutta eikö ole auttanut yhtään, vaikka tähän on vähän tämmöistä leveämpää SQ-läpin käden sijaan laittanut, että se vähän tukisi paremmin. Koska tässä on mulla semmoinen perustavanlainen ongelma, ja sen mä huomasin oikeastaan tässä vasta viime talvena, kun siihen enemmän ja enemmän alkoi keskittymään. Mun kädet ei vaan asetu tuohon liikaa. Että tässä Surlin Molokopaarissa on mulle pikkasen liikaa onko se sweepbackia. Eli käsi ei asetu tolle kahvalle oikein. Ei sitten myöllään. Ja ajatus sitten lähti siitä, että tarvii alkaa sitä päivittää. Ja tämä video tehdään yhteistyössä sportsource.fin kanssa, koska heiltä saa SQ-läpin tuotteita. Ja jos sua kiinnostaa, niin kato ihmeessä. Me tehtiin Sportsourcen Elisen kanssa tuossa tovi takaperin semmonen vähän kattavampi video SQ-läpin tuotteista. Niin sen video löydät tosta kortista. Tai sitten linkin videon kuvauksesta. Mut joo. Siitä se ajatus lähti sitten, että tarvitaan siihen ohjaustankoon. Ja sitten samalla siihen tulee vähän päivitettyä muutakin kilkettä. Eli multahan löytyy täältä toi ohjaustanko. Ja sehän tarvii sitten ton ohjaustangon kannattimen. Ja sit multa löytyy uudet kädensijat ja siihen inner bar endsit. Muistatte varmaan niitä aikoja, kun laitettiin noi nousukahvat tonne maastopyöräänkin tonne ohjaustangon päähän, että niistä sai hyvä otteen. Mutta nämä inner bar endsit tuo vähän sitä samaa fiilistä kuin tämä Surlin Molokopaari, että mä saan sen asennon vaihdettua tuolta ohjaustangon keskeltä. Niin se on mielenkiintoinen juttu. Ja toki vaihdetaan myös sitten jakkara. Mulla on ollut pitkään SQ-läpi jakkarat käytössä ja mä oon näihin tykästynyt kovin paljon. Ne on tosi hyvin ergonomisesti muotoiltu, että se paine helpottaa tuolla pehmytkudoksissa. Ja mikä tässä on itselle semmoinen oivallinen juttu on, että tämä joustaa pyöräillessä. Että tämä ei ole niin staattinen satula, että se olisi jämptisti paikallaan, vaan noiden istuiluiden mukaan, niin tämä satula vähän joustaa. Niin tämä on ollut oivallinen vaihtoehto itselle. Ja miksi mä nyt vaihdan itselle tähän uuden tämmöisen satulan on se, otetaan toi pois, niin näkee paremmin. Niin täällä on kromikannakkeet. Ja havainnollistamiseksi. Ne olikin näinkin lähellä. Oli näinkin lähellä. Eli liian lähellä. Noin. Ja tarkennukset kuntoon. Noin. Eli mulla oli koko talven käytössä tämmönen SQ-läpin termojakkara.
niin hyvin lämmitti tuolla kylmillä. Tai oikeastaan lämmittänyt, vaan tämä ei kylmety. Pysyy pitkään lämpöisenä. Materiaalit valittu sen mukaan. Mutta tässä siis näkee. Näissä SQ-läpin satuloissa on tämmönen muovi täällä takana tuolla kiskossa, jota pystyy myös vaihtaa pari erilaiseen, että kuinka löysän kautta jäykän siitä haluaa. Mutta tässä on yksi huono juttu tämmöiselle bikepackerille. Tähän ei saa esimerkiksi kiinni uutta Ortliebin satulalaukkua. Sen takia siis vaihdan tämmöiseen kromikiskoseen versioon, että mä saan sen satulalaukun sinne kiinni. Mutta jakkarassa pysyy siis kaikki samat ominaisuudet. Ehkä se on vähän jäykempi. Koettavaksi siis jää. Mutta ei kai siinä pitemmittä puhetta, niin mä alan ruuvaileen tosta vanhaa kilkettä irti ja aletaan sitten lyömään uutta tilalle ja höpöttele vähän samalla sitten niistä tarkempia speksejä. Niin jatketaan. No, pitemmittä puheitta ei kun vaan hommi. Pitää ottaa tästä niinku liki kaikki kilkkeet irti. Pirikello ensimmäiseksi. Eipähän nää jää nää kahvatkaan tähän kiinni, niin otetaan nekin irti. Noin. Niin helpottaa sitten näitä jarrukahvojen ja vaihdevipujenkin pois ottamista tästä. Ja toiselta puolen sama homma. Niin tästä näkee vielä sen, että millä mä vähän yritin tätä niin kuin korjata tätä ajoasentoa oli, että mä niin kuin nappasin ulospäin tätä kahvaa täältä tangosta. Mutta ei sekään auttanut. Jostain syystä niin kuin käsi vaan ei asetu tähän kunnolla, että se niin kuin meinaa mennä tälleen niin kuin vinoon. Jolloin se koko tuki siltä kämmeneltä puuttuu ja se kaikki paine tulee tonne kämmenen ulkosyrjälle. Niin vaikka oli nämä upeat SQ-läpin oikein jämäkät ja leveät tupet, niin se ei jeesaa siihen. Se ei jeesannut siihen. Niin se on niin kuin se perimmäinen syy, miksi näistä lähdetään pois. Ja sitten vaan koko ohjaustanko irti. Näin. Sitten saa tipautettua noikin tosta hyvin pois. No niin. Siinä se nyt olisi. Vanha Tango Vex. Rest in peace. Surli Molokopar. Tää on vinkeä. Ei oikein niinku meinaa aina toimii. Mutta jos ihmettelee, että miksi tää jarrukahvan kiinnikeklapsi ei tästä niinku oikein aukea, niin täällä on tämmönen niinku pieni reikä, mihin pitää painaa. Niin sitten tää aukeaa. Nyt se menee tosi helposti. Samaa tonne toiselle puolelle valmiiksi. Tuolta ja noin.
Sitten siihen vaan uutta ohjaustankoa kiinni. Noin. Sitten vaan stemmiä kiinni. Se istuu siihen varmaan just noin niin kuin pitääkin. Kun laitat taas stemmiä paikalle, niin muista, että laitat ensin tonne päälle tulevan tämän holkin kiinni. Ennen kuin kiristät ton stemmin paikkaansa. Ja suoraan sen saa vasta oikeastaan sitten katsottua, kun on tuo ohjaustanko paikassa. Taas täältä nyt kaikki pääli mutteritkin irti. Ja sitten tän kimppuun. Aikaista komeen näköinen. Alkaa olemaan niin kuin oteleveys kohdillaan tässä. Rätintynköä. Niin, täällä on tämmöistä kiinnityspastaa, mikä kannattaa laittaa tuohon stemmin kiinnityspintoihin kiinni. Tarraa niin kuin paremmin kiinni. Ja myöskin tänne vastakappaleisiin. Näin. Tässä näkee hyvin, että tässä on pikkasen myös niin kuin nostoa tälle tangolle, ettei tää ole ihan niin kuin vaateri, vaan se helpottaa sitä oikean ajoasennon itselle löytymistä, että siitä tulee pikkasen pystympi, että se ei nojaa liikaa eteen. Mä luulen, että pitää olla pikkasen pystympi itselle vielä. Noin. Mut kannattaa ensimmäiselle lenkille ottaa työkalut mukaan, että saa sitten vähän säädettyä sitä kulmaa oikeammaksi. Että tässä kohti ei näitä kannata ihan niin kuin vielä tiukkaan lyödäkään kiinni. Noin. Siinä olisi. Ohjaustanko paikassaan? Noin. Sieltä vaan ylimääräiset töönät pois välistä, niin ei sotketa lisää paikkoja. Sitten siihen vaan nämä kahvat paikkaansa. Ja tuolta löytyi niille ruuvit.
kyllä on heti alkuun kyllä niin kuin tosi niin kuin hyvä olone. Jotenkin tekee varmaan pyörästä pikkasen erilaisen ajettavan tämä SQ-läpin 30X, niin tämä on alumiininen ohjaustanko. 30X Alu High Rise 12 asteen sweetbackillä. High Rise nostaa asentoa pystympään, jolloin paino siirtyy käsiltä poispäin. 12 asteen sweepback parantaa käsivarsi-kämmen linjaa ja ohjaa ranteen asentoa suoremmaksi. Parempi aineenvaihdunta, hermot ei puristu ja kädet ja ranteet ei puudu. Ja varsinkaan ne sormet, toivottavasti. Ja sitten myöskin tämä High Rise-ohjaustanko parantaa niin kuin pää- ja niskan asentoa. Että se ei välttämättä sitten ole ihan niin jökissä, vaan suoristaa niskalinjaa, jolloin niin kuin pääsee verikin kiertää päähän paremmin. Näin. Sitten päästäänkin näiden SQ-läpin grippien pariin. Mä ajattelin lähteä nyt vähän tämmöistä pikkasen miedompaa tukea hakemaan tolle kämmen seljälle, kun toi sweepback muuttuu kumminkin, niin mä siirryn tästä leveästä pikkasen kapeampaan malliin tähän 70. Ja tää näyttää kyllä oikeinkin hyvältä. On kumminkin aika suuri ero ton niin kuin tuen kanssa. Niin tää voi olla tässä kohti paljon parempi, ettei sitä tukea ihan näin valtavasti tarvita. Mutta sehän jää taas niin kuin koettavaksi ja nähtäväksi. Mutta tässä kohti näihin vaihdetaan sitten nämä inner bar endsit. Nämä pystyy hyvin integroimaan tähän näihin SQ-läpin omiin kahvoihin, koska näistä otetaan vaan tämä kiristysnäpekkä pois tästä. Lähteekö tämä miten tästä pois? Ne lähtee noin. Niin sitten se laitetaan tuohon. Niin. Eli tämä oma panta otettiin vaan tästä gripistä pois. Ja sitten tämä inner bar endsi laitetaan tähän tilalle. Niin sitten siitä tulee aika hienon näköinen kapistus. Hienosti se löytää kulmansa tosta. Niin. Tämä on kyllä näppärä, kun tämä saa hyvin integroitua tähän kahvaan. Mutta jos ei sulla ole SQ-läpin niin kuin omia grippejä, niin on myös vaihtoehto. Tämmöinen toisen mallinen inner bar endsi. Niin täällä on tämmöinen sininen insertti sisällä, jolloin sä saat tämän liitettyä ihan minkä vaan grippien kanssa sun ohjaustankoon. Pidäs mielessä se. Ja sitten tähän toiseen sama homma. Noin. Ja sitten vaan painetaan tää tänne paikkaansa. Sehän menikin helposti. Noin. Siinä meillä on kahvat kohdillaan. Jännää. Joten ei muuta kuin gripit sitten kiinni vaan tuohon ohjaustankoon. Inner bar endsit. Niin ne ohjaa hartialinjaa kohti vartaloa, jolloin ote kapenee. Ja suoristaa ranteen asentoa. Hartiat rentoutuu ja käsivarsi kämmenlinja on suora. Miksi itse just tykkäsin niin tuosta Surlin Moloko-baarista on se, että sä pystyt niin kuin helposti muuttamaan sitä ajoasentoa. Esimerkiksi sit jollekin niin kuin siirtymillä tai ylämäissä, kun on asfaltilla, niin on hyvä niin kuin vaihtaa käsien asentoa. Niin nämä inner bar endsit mahdollistaa sen, että sitä niin kuin saa tukevan ja napaka otteen. Sopii siis erityisesti siirtymille ja helpoille polulla ajoon. Pitäisi ylettyä hyvin jarrulle vaikka kädet noilla kahvoilla. Sekin pitää paikkansa. Ja sitten vielä näistä itse 70-sistä gripeistä. Leveä siiveke, joka tasaa kämmeneen kohdistuvaa painetta. Erityisesti hyvä, jos ongelmia kämmen hermojen kanssa. Reun nousee taaten hyvän tuen ulkosyrjälle. Kulmikas muotoilu, joka mukailee rystysten kulmia tarjoten pitävän otteen. Sormien ote ei ole pyöreä, kuten useimmat gripit, vaan kulmikas nivelten takia. Noin, se alkaisi olla niin kuin
ohjaustanko liki valmis. Aika komeen näköinen siitä tulee. Ja varmaan toimiva. Joo, mutta niin kuin kaikki nämä fillareiden säädöt, niin kannattaa sillä ensimmäisellä lenkeillä säätää ne kohilleen. Mutta semmoiset perusjutut on, että ranne pitäisi, kun sä oot tuolla satulassa, niin rannelinja pitäisi pysyä suorana. Niin sen mukaan säädetään tämä gripin oikea kulma. Ja sitten kun se on löytynyt, niin että se pysyy myös rannekulma suorana, niin sille tasolle sitten myös laitetaan niin kuin jarrukahva. Että sitä ei tarvitse niin kuin mistään lähteä etsimään ylältä eikä alalta, vaan että se on niin kuin suora. Ja tästä niin kuin tuntuu asettuva aika hyvin niin kuin tuon inner pars endin kanssa niin kuin oikeaan linjaan. Siihen vaan kiinni ne. Ja sitten tässä samalla voidaan katsoa nyt toi, että ohjaustanko on suorassa, niin kiristetään sekin samalla. Ja sitten nämä gripit kans kiinni. Ei. Ja sitten ne jarru- ja vaihdekahvat. Se tarviikin pienemmän. Noin. Se olisi sitten siinä. Sitten vaan ensimmäisellä lenkillä niin säädöt jiiriin niin sanotusti. Mutta sitten meiltä puuttuu vielä toi jakkara. Niin vaihdetaan sekin tässä samalla. Ja näin. Sitten satulan kimppuun. Ja tämähän niin kuin lähtee. Blä blä. Noin. Ja sitten vaan satulan kimppuun. Ja tähän lähtee siitä, että otetaan vanha jakkara irti. No. Sen verran on likasta kilkettä, että nämä kannattaa putsata hyvin ennen kuin sinne lähdetään uutta lyömään. Nämä kannattaa tosissaan putsata tosi hyvin ennen kuin tänne lähtee uutta kilkettä lyömään kiinni. Vähentää kummasti semmosia pyörän nitinöitä ja kitinöitä, kun sieltä on semmoinen ylimääräinen hiekka ja töhnä ja pöly pois. Mikään ei ole ärsyttävämpää tuolla lenkillä kuin semmoinen niin kuin yksitoikkoinen kitinä ja nitinä. Ja sitten kun ei vielä osaa paikallistaa, että mistä se tulee, niin tämmöisillä pienillä jutuilla minimoidaan sitten niiden ärsytyksien luonne. Ja tää riittää tosissaan, kun ihan tämmöisellä niin kuin rätillä pyyhkäsee nämä puhtaaksi nämä pinnat täältä. Noin, se on kuin uusi. Sitten tänne vaan nämä holkit ja kiinnitysmötikät takaisin paikkaansa. Niin ei tipahda. Pois ja helpompi alkaa asentaa satulaa paikkaansa. Tässä kohti mä aina mietin sitä, että kumminkohan päin tää satulajalka tänne kiinnitetään. Onko tällä niinku mitään merkitystä? Kunhan alapuoli tulee alapuolelle, että sillä pystyy tota kulmaa vaihtamaan. Niin. No tässähän sen näkee. Se tarvii tulla toi pitkä tänne eteen, että toi pystyy kääntymään ton päälle. Niin se oli niinku sillä hyvä. Eli laitetaan tää toinen puoli tästä satulajalasta tänne satulakiskojen päälle. Ja sitten asetetaan satula tohon. Ja käännetään noin tuolta alta tonne hahloihin. Ja kiristetään paikkaansa. Ja ennen kuin se kiristetään kunnolla paikkaansa, niin tässä kohti
vielä semmoinen huomio, että tätä satulaa pystyy säätämään myös niin kuin pituussuunnassa. Ja sitten näiden kiristysruuvien avulla sit säädetään tätä satulan kulmaa. Perussääntö siihen on, että satula olisi niin kuin vaaterissa, niin kuin passissaan suorastaan. Mutta ne on myös semmoisia henkilökohtaisia juttuja, että mihin on mieltymykset. Jotkut tykkää ajaa satulan nokka pikkasen alempana, jolloin se asento vähän kallistuu eteenpäin ja vastavuoroisesti sitten vähän taaksepäin, niin sitten tulee vähän tukevampi. Itse tykkään siitä, että se on suht vaaterissa. Ja taas jälleen kerran siihen palaan, että niin kuin tuo ohjaustangon kanssakin, niin ota ensimmäisille lenkeille työkalut mukaan, niin sit sä pystyt hienosäätämään nämä kaikki palikat niin kuin jiiriin. Itse mä oon tykännyt siitä, että tää satula on aika takana ja niin kuin vaaterissa. Niin. Lähetään siitä semmonen ensiasennus tälle. Noin. Satulasta oli muutama sananen sanottavana. Tää on mulla nyt tää SQLabin 611 Ergo-Wave-satula. Toi aaltomainen muotoilu kannattelee vartalon painon istuiluiden välityksellä ja ehkäisee pehmytkudoksiin kohdistuvaa painetta, eli ei hankaa tai paina vääristä paikoista. Ja niin kuin mainitsin, niin noin napakat kromikiskot sopii tuohon pipebackin käyttöön. Että mä saan nyt ton laukkuni siihen heitettyä sitten näppärästi kiinni. Noin, se olisi sitten pirikelloa vaille valmis. Niin, napautetaan tämä vielä kiinni tähän. Joo. Tämmönen video nyt tästä sitten tällä kertaa napsahti tulemaan. Niinku, onko tää niinku se vaikea asennettava tässä? No taitaa olla. Kaikki muut on mennyt niin hienosti putkeen. Niin sitten pirikelloasennus tuottaa mestarille hankaluuksia. Noin, nyt se nappasi siihen kiinni. Ui. Toimii. Se on semmoinen turvallisuuselementti, josta ei tingitä. Pirikello pitää olla jokaisessa pyörässä. Noin ikään. Semmonen video tällä kertaa. Ja toivottavasti niin kuin tässä ainakin sen hokaa sitten, että kuinka niin kuin simppeliä tämmöisten niin kuin isojenkin osien vaihtaminen niin kuin pyörään on. Ei kannata jännittää semmoisten tekemistä ollenkaan, vaan rohkeasti toimeen. Tässä ei voi pieleen mennä muuta kuin oikeastaan sillä, että väännät liian tiukkaan näitä muttereita ja ruuveja. Että niiden kanssa kannattaa olla varovainen. Ei tarvii hampaat irvessä vääntää. Joo, ja muista toki, jos sua kiinnostaa SQLabin tuotteet, niin tällä koodilla fillaripäiväkirja 15, sä saat -15% noista SQLabin tuotteista tuolta sportsource.fiin sivustolta. Mutta jees, ei kai tässä tällä erää tämän kummempia. Mä lähden kohta testaamaan heti, että miten se uusi Dude toimii. Varmaan on tosi paljon erilainen ajotuntuma, kun on vuosia ajanut Duden kanssa tuolla Surlin Molokopaarilla, ranteet vähän kippurassa, niin nyt saadaan vähän rouheempaa ajoasentoa sitten. Unohtamatta sitä, että saadaan ajoaikana myös sitä ajoasentoa vaihdettua käsien avulla. Aika loistava juttu. Hei, kiitos, että katsoit tämän videon ja muista toki, jos sua kiinnostaa tämmönen niin kuin pyöräaiheinen setti, niin tuolla Bikepackin touhuissa kuin sitten täällä fillarikellarissa, niin harkitse kanavan tilaamista. Ja sitten kun klikkaat sit kellonkuvasta, niin saat aina infot itsellesi, kun uutta videota tänne Fillaripäiväkirjan YouTube-kanavalle turskahtaa.
Joten pysyhän tarakalla ja ai muuta kuin loistavaa kevättä ja kesän odotusta sinne ja palataan taas seuraavalla videolla. Se on moro.